tulossa, jos on tulossa Lepistö. Ja kun oli lähellä, että Junnila pääsee karkuun. Sitten Hudler. Hänet pidetään tarkasti. Hudler saa kuitenkin kiekon pelattua, jättää rohkeasti sinne jalkojensa välistä viivalla. Ja Junnila painaa väkisin sinne tsekkialueelle. Ja Junnila laukaus, mutta menee mailaan, eli Wagnerin mailan kautta päätyy Hudler perään. Nopeasti siellä Junnila on taklaamassa heti ja kiekkoa vain tsekkialueelle. Lähtee tästä ja Junnila. Häntä koukkii Klebis aika rajusti. Sitten vuorostaan Oksa. Joutuu hakkaamaan vähän Wagneria ja Wagnerin siirto keskialueelle jälleen Kanteelle. Kanteen nopeasti kiekko sisään ja jälleen paine sinne. Kyllä Suomella nyt oikea ote pelistä on. Entä nyt sitten? Kontiola pääsee väliin. Kontiolan pyörähdykset pienessä tilassa. Lepistö tulee apuun keskelle. Nopeammin vain kiekkoa liikkeelle. Sieltä nousee sitten Oksa! Ja Oksa räjäyttää Helsingin Hallin! Oksa räjäyttää Helsingin Hallin ajassa 56-12. Niin nämä työmyyrät saavat palkkion. Miehet, jotka ovat raataneet koko turnauksen ajan. Ja nyt sitten Tommi Oksalle tulee se paikka, missä syntyy turnauksen avausmaali. 56-12. On tämä käsittämätön porukka, tämä 20 joukkue. Jälleen se tulee pahasta sillasta esiin ja on neljässä